Olut on kuulunut kansakuntien nautintoaineisiin jo vuosituhansien ajan. Se on aina ollut makujen, elämysten ja tunteiden sytyttäjä. Olut on täynnä tunnetta. Me suomalaiset sijoitumme oluen kulutuksessa Euroopan keskitasolle noin 80 litran vuosikulutuksella, mutta oluen valmistus on yksi maamme merkittävimmistä teollisuuden aloista. Vai miltä kuulostaa se, että kotimaista olutta tuotetaan yli 400 miljoonaa litraa vuodessa ja pelkästään valmisteveroa siitä kertyy noin 0,5 miljardia euroa vuodessa? Oluen kotimaisella valmistuksella on siis todellakin merkitystä. Se on täysin kotimainen elintarvike, joka kohtuullisesti nautittuna on myös terveellistä. Siinä on aika pitkä ketju takana, että se ei ole ihan vahingossa tuote. Se työpanos ja ne peltohehtaarit, mikä siellä takana on, niin ne merkkaa mulle aika paljon. Kaikki mitä viljasta voi saada, hyvässä säilyvässä muodossa. Uskallan väittää, että Suomesta löytyy melkein maailman parhaimpia oluita. Lähemmäs 30 000 ihmistä saa leipänsä siitä, että Suomessa tehdään olutta. Me ollaan ylpeä siitä, että me ollaan suomalainen panimo. Mahtavaa työ mahtavan asian ympärillä, eli olut. Kyllä mä koen siitä joka päivä ylpeyttä, että saa olla sitä tekemässä. Olut on erottamaton osa suomalaista ruokailua. Se on osa vapaa-aikaa. Se on osa seurustelua. Se on aina ollut sitä ja tulee sitä aina olemaan. Olutta nauttiessa on hienoa tietää, että se on täysin suomalainen tuote, josta on iloa ja hyötyä meille kaikille. Saisinko mä oluen? Kotimaisen oluen, kiitos.